Päivää vaan kaikille, ketkä sattuu katsomaan. Nyt tehdään tämmöstä tuolla ulkona. Paistetaan pannulla varkautelaisia tuoreita kirjolohifileitä. Siellä on joutsenmerkkiä ja sun muuta. Nämä on Varkaudessa kasvatettuja. Tuommoisia sopivan kokoisia fileitä. Just kämmen peittää. Tarkoitus on paistaa ne sillä tavalla, että nahkasta tulee rapea ja syötävä. Eli se tarjoillaan lautasellakin nahka ylöspäin. Siitä sen tietää sitten, onko se syötävä nahka vai ei. Ne on kuivattu paperilla ja ne saa tuossa nyt vähän aikaa olla huoneen lämmössä. Lähdetään tuonne pihalle. Ekstrahan se Markkukin käyttää tällä kertaa. Unohtu ostaa voi, niin pitää nyt keksiä jotain. Ei tää voita korvaa, mutta ei sovi kuin 2 kerralla. Seurataan tuota väriä. Sen kyllä näkee sit, kun se rupeaa kypsymään. Ei ole takeita, että tulee rapeikuori, mutta toivotaan niin. Siinä on tammien tilanne. Nyt ne on ruukuissa. Ja ovat sinne loppukesän alkusyksyyn 2026 asti tuossa. Ja. Sitten tää peukalo. Se on parantunut. Toimii. Käydään katsomassa aika vielä harvinaista puuta näillä leveysasteilla, mutta kyllä niitä on. Mitenkäpä tätä kuvaisi? Tässä oli ennen tuo pieni luumupuu. Sitten sain inspiraation tuolta hankkijalta. Siellä oli päärynäpuu, jossa oli jo 4 kypsymisen aloittanutta hedelmää. Minä sen tähän istutin ja päärynät on syöty ja ne oli hyviä.
Se on astiataimi, eli se on hyvin juurtunut ja olisiko se sitä ilmastonmuutosta, että täällä Pohjois-Savon eteläreunallakin niin voi istuttaa päärynäpuita keskellä kesää. Toivotaan nyt, että se talvehtii. Siinä on rusakoitten varalle verkko. Saa tulla 2 metriä lunta melkein, ennen kuin ne pääsee jyrsymään sitä. Nyt eivät pääse. Semmoista. Päärynäpuu Varkaudessa. On niitä täällä muutamia. Muutamilla pihoilla minä tiedän aina. Tässä on mylläys menossa. Tästä on hävinnyt kasveja ja tehdään siihen jotain muuta. Katsotaan mitä keksitään. Jotain helppohoitosta, mitä vanhat ihmiset pystyy hoitamaan. Siinä on Rantasalmen Lemminkinniemestä tuotu tuommoinen jutska. Vanha kantohan se on nurinpäin. Siinä on majavan jyrsimä puunpätkä. Se on ruuvattu tuommoiseen ruostumattoman lattarautaan ja se on sen varassa siinä. Ei sillä ole mitään varsinaista merkitystä, kunhan nyt on. Se oli siihen aikaan, kun minä sen otin, niin se oli aika jännä juttu. Ei se enää ole mikään jännä juttu. Yritetäänpäs kurkata vähän, miltä näyttää. Tästähän puuttuu nyt se ruskistava elementti, kun ei ole sitä voita. Tää on laitettu hanska. Ei roskistu kunnolla. No, odotellaan. Laitetaan vähän vonkaa lisää.
penttaillaan. Käännetään ja katsotaan mikä tässä on tilanne. Ei ne ruskistu sillä tavalla kuin minä halusin. Annetaan jäähtyä tuossa vähän aikaa. No. Maistetaan onko se rapeeta. Kyllä se rouskuu. Nahka on rapea, vaikka se ei ole ruskistunutkaan. Siinä mielessä onnistuu. Nahkaa ei tarvi heittää kompostoriin. Kyllä. Väriä ei tullut, mutta rapeus tuli. Olen tyytyväinen. Tämän puolenhan ei tarvi nyt tuon sisuspuolen niin kovin kauan tuossa olla. Kun se on kypsä kokonaan. Se alkaa olla jo kypsä. Otetaan ne tuohon paperin päälle. Ja laitetaan tämä kolmas vielä sinne. No niin. Ja sille tehdään sama juttu kuin noille kahdelle. Ei tämä tämän kummosempaa. Ulkona on kiva silloin tällöin tehdä jotain mitä osaa tai luulee osaansa. Eipähän tuu keittiön kärryjä. Siellä on elävää tulta, se on maagista. Yöllä kun kuvasin nuotio, niin mä en tiedä mitä minun olisi pitänyt tehdä kameralle, että olisi saanut nuo värit siihen. Tää oli ihan haalea. En tiedä. Elikkä sekalaista lehtipuuta, siihen tehtiin tuli.
valurautapannu, varkautelaista, Varkaudessa kasvatettua kirjolohta, tuommoista kasvisrasvajutskaa. Ruoantekojuomana on pepsikolaa. Ei muuta. Mä heitän tuohon kypsymään ja te voitte lähteä tekemään jotain muuta. Noniin. Tämmöstä tällä kertaa. Ehkä tämä lähetys nyt päättyy sitten tähän. Heippa!